Tarvi toppa takkii, lahjasi hirvees juuris pari koppa lakkii. Tori myyjä huus, good price for you. Nyt vaimo kantaa kaulas, feikki koruun. Lähe Havaji paita pääl, kiertää diskoi. Friendit jäi suorittaa jotain yliopistoi. Makarena hallitsee viekin sinkkulistoi. Tää jora peruspekko Jukki ja Riskoi. Lomalla viimeinkin voin ottaa isimmin nyt. Seuraavat 2 viikkoa matkin Natalin aurinko. Lomalla viimeinkin voin ottaa isimmin nyt. Ranta Rolexeja ja mojitoja, palannutta nahkaa moskiitoja. Holy Dial, mikä ei oo kallis pääst. Kaikki menee tuliaisis, pelkkä malaria. Kanan lihapallit jääs meidän päälle vaimari. Jos on palmuja, lukee isol kanaria. Pelkki reitti lentoi kun juominen on ilmasta. Aivan nahat ennen kuin kone on ilmassa. Meidän filmas käydään Pattajal 4 kertaa vuodessa. Suomesta lähe väijyy dojoja puulille. Mojito huulille, aivan Suomi turisti.